Tänään itkin. Tänään nauroin. Hän on niin positiivinen, sanoi nuori nainen miettien ja vielä toisti. Hän on niin positiivinen. Nainen keräsi tietoja isästäni lomakkeeseen. Allergiat, läheiset ihmiset, traumaattiset kokemukset. Mihin tiedot menevät? Kysyin. Ne tulevat vain hoitajien tietoon ja itse teen niistä oppilastyön. Sen lukee vain opettajani. Ei tätä tekstiäni voi yhdistää mitenkään isäsi. Pappikin siihen tuli. Ja papin puhelinnumero. Kyllä isäsi rollaattorilla itsekin kävelee ja hoitajat avustavat. Muistisairaasta ihmisestä joutuu luopumaan kahdesti, oli minulle aikaisemmin sanonut hoitokodin johtaja. Joutuu luopumaan kahdesti. Ensin sairauden vuoksi ja sitten kun hän nukkuu pois. Muistisairaus. Tuhoaako muistisairaus isäni? Etenee ja tuhoaa aivoja. Isäni. Rakkaani. 92-vuotiaaksi isä oli niin hyväkuntoinen ja sitten yhtäkkiä 4 diagnoosia latinankielisin nimin ja numeroin ja kirjaimin. Mutta kaikesta huolimatta, kaikesta huolimatta isä on positiivinen. Isä hymyilee. Isän hymy. Smile. Chaplinin laulu. Jospa minäkin voisin olla positiivinen. Jospa minäkin voisin hymyillä. Hymyillä vain elämässä. Hymyillä vaikka mikä olisi. Muistan vuosikymmeniä sitten veljeni piirsi sen kuvan minusta. Siinä minulla oli suu piirrettynä alaspäin. Olin perheen synkkä suu. Tosikko. Totinen synkkä suu. Mutta totiseksi se vetää, kun aina kiusataan. Aina naljaillaan. Koulukiusaamisesta ei toivu koskaan, oli kerran eräs iskelmälaulaja sanonut omasta elämästään. Olin lukenut lehdestä. Kiusaamisesta ei toivu koskaan. Vain Jumala voi parantaa, oli terapeuttini sanonut. Ei mikään terapia paranna haavoja, joita olet saanut kiusaamisesta. Vain hengellinen terapia auttaa. Ja kauhea se onkin. Pelätä aina kiusaamista. Pelätä, mitä pahaa sanotaan, mitä joutuu kuulemaan. Kaikenlaisia 6L ylioppilaita niitä on nähty, Hömppä Pelkonen. Meidän opiskelija, oli armeijassa sanottu. Ja minä itkin. Aletaan mekin itkeä, niin ei tarvitse tehdä mitään, oli kiusaaja jatkanut. Kiusaamisesta ei toivu koskaan. Synkkä suu. Voisinpa olla positiivinen. Voisinpa vain hymyillä. Let's smile. Elämässäni ei ole tapahtunut paljoa. Ja kun elämässä ei tapahdu paljon, niin lähes ainoita tapahtumia ovat läheisten ja sukulaisten hautajaiset. Ja niitähän minullakin on riittänyt. 2 tätiäni, setä, yllättäen vanhempi veljeni. Ja niin. Rakkain kaikista. Oma äiti. Olin 17-vuotias, kun äiti kuoli. Verisuoni katkesi aivoista. Äiti oli vain 53-vuotias. Vein sittemmin ylioppilas Ruusunikin äidin haudalle. Hymyillä. Olla positiivinen. Voiko hautajaisissa hymyillä? Hymyä kyynelten läpi. Elämän ironia naurattaa. Nyt myöhemmin. Haudat. Kumpuja vain. Kumpuja vain. On keisarien hautoja Prahassa monta. Vesi Moldaun rantoja hiertää ja syö. Ei mikään ole maailmassa muuttumatonta.
saa suureksi pieni ja päiväksi yö, lauloi Sylvi Salonen. Yksi serkkuni on näyttelijä. Lapsena haaveilinkin näyttelemisestä ja teatterista. Olin lukenut kaikki Shakespearen näytelmät. Ja Tennessee Williamsin näytelmät olivat ihania. Niitä näki televisiossa elokuvina. Lasinen eläintarha, Viettelyksen vaunu, Tatuoitu ruusu. Taiteet olivat aina kiinnostaneet minua. Kirjoittaminen. Runot. Kirjoittaminen lohduttaa. Kirjoittaminen auttaa, kun on vaikeaa. Synkkä suu. Voisinpa olla positiivinen. Voisinpa hymyillä. Hymyillä vaan. Elämän yksitoikkoisuus, tyhjyys. Mitään ei tapahdu. Kumiseva, jylisevä tyhjyys. Ainoa, mikä rakastaa, ainoa, mikä jää kaipaamaan, on kumiseva, jylisevä tyhjyys. Ja Jorma. Ainoa tosi ystäväni. Kuin kohtalon iskusta elokuun iltapäivä ja Jorma tuli minua katsomaan. En unohda sitä koskaan. Se oli päiväni auringossa, niin kuin kirjoitin siitä runonkin kokoelmaani Rubiinilintu. Pelko. Pelkonen. Nimi on Enne. Vai onko? Oikeastaan nimi Pelkonen on väännetty venäjän kielestä. Belguše, suvun kantaisä. Aleksanteri Nevskin sotapäällikkö 1200-luvulta. Inkeriläissyntyinen, kääntyi kristinuskoon, muutti Suomeen. Mutta pelko. Aina pelätä. Pelätä ahdistusta. Kuinka tuttua. Ahdistuneisuuslääke auttaa. Ja Jumala auttaa. Jumala ottaa syliin. Jumala ei jätä. Mitä varten pelätä sitä, mitä elämä tuo tullessaan? Mitä varten pelätä sitä, että jää täydellisesti yksin, elämässä yksin? Miksi pelätä tuhoutumista elämän aallokkoon, elämän myrskyyn? Miksi pelätä Alzheimerin tautia? Katso, isäni. Vanha isäni. Isäni hymyilee hoitokodin päiväsalin nurkassa. Isä hymyilee. Hymyilee aina vaan. Hän on niin positiivinen, oli nuori terveydenhoitoalan opiskelija sanonut. Palaan hiljaa kotiin. Tänään itkin. Tänään nauroin. Otin esiin kansion, johon olin koonnut uusimpia runojani. Hiljaa luin ääneen yhden runon. Välillä pyyhkien kyyneleitä. Runon nimi oli Isän hymy. Hoitokodin päiväsalissa, isäni, rakkaani, muistisairas, tunnet minut ja hymyilet. Olet aina elänyt elämäsi hymyillen. Elämäsi ei ollut helppo. Köyhyys, kurjuus. Loputon työ, mutta sinä hymyilit. Elämässäsi meni kaikki aina huonoimmalla mahdollisella tavalla, mutta sinä hymyilit. Rakkaasi vietiin sinulta pois, mutta sinä hymyilit. Sinulta meni terveys, ja sinä hymyilet. Voinko unohtaa isän hymyä koskaan? Voi. En koskaan. Hymysi on taivaan pilvissä, havupuiden oksistossa, aamuun aukenevissa kukissa. Voisinpa minäkin elää elämääni hymyillen. Voisinpa minäkin vanheta hymyillen. Voisinpa minäkin, niin kuin sinä, isäni, rakkaani, haavat sydämessäni. Hymyillä.
Thank you.